Suomi voittaa maailmanmestaruuden, Suomi ottaa MM-kultaa. Se on siinä! Se on siinä! 4-1 Suomen historian ensimmäinen MM-kulta on... Tulee vielä kerran Ossi Väänänen. Sekunnit tulevat ja hyvät suomalaiset, Leijonan miehistö, toinen maailmanmestaruus. Se tulee tässä loistavan, uskomattoman määrätietoisen esityksen jälkeen. Ja numerot näette taululla, ne ovat 6-1. Muutama sekunti jäljellä, sekunnit kuluvat. Kaikkien aikojen temppu suomalaisessa jääkiekossa on tapahtunut. Suomi voittaa MM-kultaa numeroin 3-1. Voi herran pojat, minkä teitte? Viimeiset 5 sekuntia vielä tulee, yksi paikka. Ei mene, ei mene. Suomi voittaa olympiakultaa. Näin, mahtavaa. Ja ylivoima jatkuu edelleenkin. Heiskanen pitää kiekon hyökkäys, olla minuutti vielä jäljellä. Heiskanen, Granlund. Ja nyt väsyttäkää se 3-4. Ja Suomi on maailmanmestari! Suomi on maailmanmestari! Ja kuka lyö? Kuka lyö? Kuka lyö? Sakari Vantinen iskee Suomen 4. maailmanmestaruuteen. Ai, ai, ai. Laulu raikaa. Suomi